Lähti Akademien sivuaset, sitten on ratsuväen miakkaa, sitten on koristelliset aluksen miakkaa, Savon joukkoille tehtyy lyhyt sateeli, sopii paremmin lumihankkeen ja metsään ja se huono on vastaa, kun nämä pitkät miakat. Sitten on upseeri, ratsuväen husarin miakka, sitä on vähän lyhennetty jossain vaiheessa ja sitten on miehistömiakka, nämä raskaampi sapeli. Ruotsalainen ja sitten on venäläinen jalkaväen hukari, joka on oikeastaan sama kuin tämä ruotsalainen, mutta venäläistä valmistetta, ja se oli niin kuin yleinen jalkaväessä koko Euroopassa, niin kuin vakinaisessa armeijassa. Sitten sen korvaajaksi tuli tämmöinen Venäjällä, Napoleonin joukot oli voitokkaita ja venäläiset päätti kopioida, sitten heidän miekan tietysti sitä, se jo voitot jo. Ja sitten on venäläinen ratsuväen upseerin miakka, sitten on venäläinen kasakka sapeli, tämmöinen kevyen ratsuväen saska, kasakka saska. Ja sitten on laivaston hukari, laivassa on aika vähemmän tilaa, niin siellä ei kovin pitkiä miekkoja voi käyttää. Ja laivastossa on sitä miekkaa ei kannettu vyöllä, niin kuin kaikissa muissa sellaisissa, vaan se jaettiin sitten tavallisesti. Jos sitä tarvittiin, vaikka ei kiivetä mastoon tai köyhistöön, jos on vielä miekkavyöllä, niin se on tiellä. Ja sitten se on itsenäistyy ja venäläisiä miekkoja jostain syystä ei enää haluta käyttää. Se vieroksuu niitä, Ruotsin vallasta on liikaa aikaa, niitäkään ei käytetä, joten sitten Saksa on siihen aikaan neutraali. Eli kun esimerkiksi jääkärit kävi Saksassa, niin ne toi tullessaan saksalaisia upseerimiekkoja. Toi ylin tuolla on saksalainen tykistöupseerimiekka tullut mukana suomalaisen, oliko se nyt jääkärin kapteenin mukana. Nimikin löytyi tuolta, mutta en muista sitä nyt. Ja ollut siis niin kuin Suomen armeijan upseerin käytössä. Ja sitten tilanne ratkaistaan, Mannerheim haluaa, että upseerin on omat miekat ja tehdään toimikunta, joka hankkii, ne suunnittelee ne, ja Axel Kallen-Kalleva johtaa tätä ryhmää, suunnittelee tuon miekkamalliin, ja ne tilataan Saksasta. Sen toimijakka on edelleen jalkaväen upseerien käytössä kunniakomppaniassa ja paraateissa. Kerrotko vielä, mikä tuo alin miekka oli tuossa 1600-luvun? Joo. Se vuosimalli on 1685. Se on niin sanottu komissiosfär Ruotsissa. Ja se on ilmeisesti Euroopassa ensimmäinen miekkamalli, joka tehdään niin, että kaikille joukoille hankitaan yksi yhtenäinen miekka. Siihen asti rykmentin komentaja tai omistaja hankki miekan rykmentille, ja viereinen rykmentti hankki itse jonkun toisenlaisen miekan. Ruotsalaiset halusivat yhtenäistää varustuksen, ja ne kehitti tämän mallin. Ja se on se 1600-luvun lopulta 1800-luvulla asti käytössä Ruotsin armeijassa. Sitten 1700-1800-luvulla sitä lyhennetään niin, että tämä pitkä ratsuväen miekka käy myös jalkaväkeen, ja sitten 1800-luvulla ne loput niin tehdään myös lisää, niin se on sitten laivaston miekka, mutta se on huomattavasti lyhkäisempi. Tämä teidän on aika pitkällä terällä, joten se viittaisi siihen, että se on mitä varhaisempia. Yeah. Joo, siis mä kerron, että niitä on tällä hetkellä 131 mulla laskettu. Ja se on hyvä otanta niin kuin Suomen historiasta, että siellä ei oikeastaan ole aukkoja. Vuosikymmenestä toiseen, kun tulee uusia malleja, joko Ruotsin armeijan tai Venäjän armeijan, niin ne on niin kuin tuolla teidän varastossa. Eli teette minkä tahansa näyttelyyn tästä eteenpäin Suomen historiasta, niin se voitte liittää siihen miekkaan, teillä on se olemassa. Sitten siellä on muutama eksoottinen miekka. Siellä on yksi Japanista, yksi Afrikasta ja eilen nähtiin yksi, joka olisi intialainen miekka. Et myös sitä puolta on olemassa. Entä vanhin miekka? Minkä arvio, minkä ikäinen se olisi? Teillä on noita ruotsalaisia, teillä on pari tätä vanhempaa, mutta noin niin kuin näyttää arkeologiset löydöltä, ne on huonommassa kunnossa kuin tämä, eikä tämäkään hyvässä kunnossa. Niin ne on sitten vähän erilaista laittaa esille. Ja sitten teillä pitäisi olla
kansallismuseon kokoelmasta deponoituna yksi varhainen rautakauden miekka, jonka sijaintia me ei tiedetä. Onko nämä Karl Hedmanin kokoelmaa? Vai? Se on sekä PM-numerolla että sitten muillakin joitain oli, mutta se ei sieltä mun aineistosta näkyy. Suurin osa on PM-kokoelma. Se, että mä liitin, mulla oli nämä 125 miekkaa mun työkoneessa kaikilla mahdollisilla pöydillä, jotta mä sain jaettua ne sitten niin kuin. Siellä on joitain, esimerkiksi laivastomiekkaa, niin sitä oli yli 10 kappaletta muistaakseni. Niin sain ne yhtä aikaa esille ja jaettua sitten samanlaiset ryhmiin ja sitten mä rupesin ajoittaa niitä. Sitten mä liitin niihin sen, kun teillä on vanhaa kortistoa ja sitten on muusan tietoa. Ja mulla oli kummatkin käytössä, mä yhdistin ne ja sitten mä yhdistin ne aina näihin miekkoihin ja niiden raportteihin. Mutta kaikissa miekoissa ei ollut inventointinumeroa, tai niitä oli kahdella eri punaisella ja valkoisella ja mustalla ja lyhdykynällä. Ja varsinkin ne lyhdykynämerkinnät, niin niitä ei pystynyt lukemaan. Ne pystyi valovasti löytämään, mutta oli todella vaikea lukea. Niin on parikymmentä muussa tietoa, että on miekka ja sillä on numero, mutta sitä ei pysty liittämään mihinkään miekkaan enää. Eli on niitä tietoja, jotka on irrallisia ja miekkoja irrallisia, joita ei pysty varmasti yhdistämään. Ja se tieto, mikä oli muusassa, niin on pääasiassa sitä hankintatietoa, keneltä se on hankittu tai ostettu tai saatu, tai mikä hänen virka-asemansa on. Mutta sitten sitä miekkaa ei ole kuvailtu yhtään, ei ole pituutta, ei ole mitään semmoista, mistä voisi liittää, että mihin se varmasti kuuluu, niin se on hankala. Onko noita jääkäriukseria miekkoja monta? Toi on ainoa. Toi on ainoa. Onko tuohon miekkaan mitään niin sanotusti lisäarvoa, valokuvia, henkilöstä? En tiedä, mutta henkilön nimi on olemassa. Mä just tarkistin, kun huomenna lehdistölle ja jaetaan lehdistölle ja se meidän luettelo näistä miekoista, niin mä poistin sieltä kaikki henkilön nimet, mutta hänen elinaikansa tiedetään. Aika usein sitten, kun lähtee tuota luettelotietoja vertaamaan, niin samalta henkilöltä on tullut myöhemmin tai aikaisemmin muita asioita lahjoituksena, että niitä voidaan yhdistää valokuvia ja vaatteita ja muita, että ei ole ehkä siellä samalla luettelotietoja. Se henkilö on myös sellaista avainasemassa. Esimerkiksi toi Kalleen Kallelan suunnittelema miekka, niin sen kohdalla luki, että se on palomestarin miekka. Kun ei ole olemassa palomestarin miekkaa, niin se kuvaus ei niin kerro mitään. Se olisi voinut olla mikä tahansa niistä sadasta miekasta. Ja onneksi se numero sitten niin kuin, siinä oli se inventointinumero luettavissa, mutta ensimmäisenä tietona palomestarin miekka ei semmoista ole, vaikka on tullut eri upseerin miekkaa ja sotilasmiekkaa, ja ties mitä palomestarin miekkaa ei ole olemassa. Tätä alinta miekkaa ei siis ole 30-vuotisessa sodassa ehditty käyttää vielä, vai onko? Joo, kyllä. Et voi olla, että ne pari tätä vanhempaa, jotka on rikki, niin niitä ne saattaa just mennä sinne, kun on kutsuvassa sodan loppuun. Joo. Tosi hieno vitriini ja hyvältä näyttää kyllä, että